Ciao ja totta tosiaan tervetuloa uuden videon pariin. Pelataan tänään vähän Skywarsia. Ja mä ajattelin, että mä striimaisin tänään. Periaatteessa mä olin siinä niinku striimannut eilen. Niinku, you know. Että mä niinku, jos mä striimaan tänään, niin mä striimaan eilen. Mutta mä voin sanoa, että mä striimaan päivisin. Ja se on siinä niinku aika lailla kahden ennen kolmea. Niinku, jos rupee, niin rupee. Nice. Nyt on vähän parempaa kamaa ja otan tosta tollanen ja heittään se. Ja sit mennään. Tää Dragonfruit 32x-packi lagaa aika paljon mulle ja tälleen, mut... Joo. Mut siis se on sen nimi, ei siitä mihinkään pääse, Starata, se oli hyvä meemi silloin, kun se oli hyvä meemi tälleen, mutta mennäs tänne. Vähän clean upi. Nolko killing spree, statsas pelkkää headshotti. Ai juman kekka taas täällä, kun voi pelata tätä samaa kämppäys pakassa. En mä ois muista sanoja, mut ai perkele. Se oli hyvä biisi. Ja toi on niinku Groupin Motherfuckers siitä yhtyeen biisi. Good fight. Though. Toivottavasti tää gaplea mennä tänne ylös. Hirveen nopeasti muuten mennä. Oot mulla water bucket. Ei. Me vedetään toinen se pistnästä. Mä tiedän, että talossa on 2 nyt, mut ei anna tosiaan häiritä. Okei, anna tässä vähän häiritä. GG. Kiitos kun katsotte tämän matsin, tää oli aika intensiivinen. Nähdään toisen matsin parissa vaihto. Ciao ja totta tosiaan, tervetuloa toisen matsin pariin. Pelaillaan packillä Saphir 32X. Ja joo. Aika moni ihminen katsoo mua ihan siitä syystä, että mulla on aika hyviä packeja aina. Mulla on semmonen backgay soittolista YouTubessa, joten se on tällä hetkellä yksityinen, mutta mä voisin muuttaa sen ihan kaikille nähtäväksi, koska hirveän monia kiinnostaa, mitä tyyppisiä backgay mä käytän. Sit näkee aika selvästi, milla siinä on. Joo, tänne meni ihmisiä. Mulla on kai hirveästi, kun mä oon täällä ns. Midissä. Mä haluaisin viikkoille hyvin ystävällisesti. Holy poop! Ihmiset, holy pieru! Se oli pikkunen clean up, mut oli kyllä vörtti oikeesti. Joo, me saatiin tosiaan tossa aika hyvä tavarainen tyyppi alas. Ja tälleen nice. Mennään kikäämään midissä. Me ollaan itse asiassa aika lovel, joka jättää varo. Hyvä creeper! Kiitos kun katsotte tänkin matsin. Me voitais mennä vielä kolmanteen matsiin ja katsotaan mitä pakki mä silloin käytän. Siia. Ciao, meikäläinen tosiaan etsiä. Tervetuloa kolmannen matsin pariin. Pelataan Grenade Kitillä ja... joo. Swiftness. Tosta noin. Backstab, nice try. Starataan. Saatiin ainakin toisen saaren arkut itsellemme, koska tuo päätti kuolla meille. Joten nice. Noi se liino. Näin se liino. Joo, meillä on näköjään sharp 1 ja tässä. Joo. Tää on siis tosiaan periks purple. En muista monta kertaa niin tää on. Mutta joo.
Joo. Mä ajan siitä arkkua vähän napostavan poskeemme. Hei, toi en ollut minä. Sinä... Karma. Ja Strenalla. Strength abuse. Yritetään vielä yksi kappale tästä. Sitten mennään ryssimään. Hei sinä. Saat maksaa sun cleanupista. Minä en saa. Koska nyt tapetaan. Nice. Sitten kappaleäkkiä. Otetaan nää tavarat ja venetään, että toi yksi jätkä tulee tuolta ylös. Niin kuin nyt. Joo, toi siis tosiaan tosi paljon vaikutti muhun toi sun expo-botle. Älä jaksa. Nice. Nyt mennään ihan hyvin tää matsi jo tälleen. Näin niinku sanoisin vähän vaan. Se on 1v1. Musta tuntuu, että se on se jätkä, joka ei välttämättä edes pudonnut. Jostain kuuluu ääni. Mun creeperi! Ei! Älä jaksa! Hetkinen. Ihan hissukseen. Täällä. Sä olet se jätkä, joka ei pudonnutkaan. GG. GG. Kiitos, kun katsoit tämänkin matsiin. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, jättäkää peukkua. Oho. Mut joo, ei mulla muuta. Seuraava video asti. Se olisi tosiaan. Ciao.